Thank you. Bless you. All right. No need. Are you ready? Oletteko valmiit? Are you sure? Oletteko ihan varmoja? I've got good news for you. Minulla on teille hyviä uutisia. Jesus is on the throne. Jeesus istuu valtaistuimella. I've got more good news for you. Mulla on vielä lisää hyviä uutisia. God is not intimidated by unbelief. Jumalaa ei huolestuta meidän epäusko. And the great news, ja se mahtava uutinen is that he created us in his image. On se, että hän loi meidät omaksi kuvakseen. Think of that. You've been made in the image of the one that's not intimidated by unbelief. Ajattele, sinut on luotu sen kuvaksi, joka ei pelkää epäuskoa lainkaan. That's the image that you've been created in. Se on se kuva, jollaiseksi sinut on luotu. This is crazy. I was all day I've been thinking about this one thing. Koko päivä mä oon ajatellut tätä yhtä asiaa. God is going to take your nation and flip it upside down. Jumala ottaa teidän maan ja kääntää sen ylösalaisin. What I saw was a boldness coming out of your country. Se mitä mä näin oli, että uusi rohkeus nousi teidän maastanne. I really did. Tätä mä oon miettinyt. I mean, I'm really not just saying that. I actually can see it. Ja mä en vaan sano tätä, mä oikeasti voin nähdä tämän. Faith is the substance of things hoped for. Toivoa siitä, mitä odotetaan. It's the evidence of things not yet seen. Ojentautumista sen mukaan, mitä ei vielä näy. And I can see it. Ja mä voin nähdä tän jo. And in the gospel, if you can see it, you can have it. Ja evankeliumin mukaan, jos sä näet jonkun asian, niin silloin sä saat sen. I really do believe that God's going to shift the nation to normal Christianity. Ja mä uskon, että Jumala tulee muuttamaan tämän kansan really? Niin, että se kokee tavallista kristillisyyttä. I gotta share something before I forget. Mä haluan jakaa yhden asian ennen kuin unohdan. Before we get rolling. Ennen kuin me päästään kunnolla vauhtiin. Okay, about February of last year. Viime vuoden helmikuussa noin. I came over to Europe. Mä tulin vierailulle Eurooppaan. And I was in Germany. Olin Saksassa silloin. And I was with a friend of mine named Ben Fitzgerald. Ja olin yhden ystäväni kanssa, jonka nimi on Ben Fitzgerald. That was supposed to be here with me this time, joka piti olla täällä minun kanssani tälläkin kerralla, mutta joka ei päässyt. So we went to a city called Nuremberg. Mentiin sellaiseen kaupunkiin siellä kuin Nuremberg. Now it's my first time there. Ja se on mun ensimmäinen kerta vierailulla siellä. So we're doing a youth event of about 600-700 kids. Ja me tehdään nuorisotapahtumaa siellä noin 600-700 lapsen kanssa. And sometimes when I get to a place they would like to take me and show me the city. Ja joskus mun isännät haluaa viedä mut ja näyttää minulle paikkoja. So we went out and we were looking at this big place that looked like a park. Ja mutkin vietiin sitten tämmöiseen isoon paikkaan, joka näytti puistolta. And for the first time in my life since Christianity began. Ja ensimmäistä kertaa elämässäni sen jälkeen kun olin kokenut kristinuskon. I had an open vision. Mä näin semmoisen avoimen näyn. First time ever. Ensimmäistä kertaa elämässäni. This to me is amazing because I've always said, God, I want to have visions. Ja tää oli mulle hämmästyttävä juttu, koska mä olen aina rukoillut Jumalalta, että anna mulle Herra näkyjä. And it happened without me even asking this time. Ja tällä kertaa se tapahtui ilman, että osasin edes pyytää sitä. And I saw the whole area covered with young adults. Ja mä näin sen koko alueen täynnä nuoria aikuisia. Youth. Nuoria. And the older generation coming around them. Ja myöskin sitä, että se vanhempi sukupolvi ympäröi heidät. And I saw like the fathers and the sons and the daughters coming together as one. Ja näin kuinka isät ja äidit ja tyttäret ja pojat tulivat yhteen. Kind of like this. Niin kuin vähän tällä tavalla. I saw it and I was like, wow. Ja mä näin sen, mä olin sellainen, että wow. And I saw them worshiping and dancing and singing. Ja mä näin heidät ylistävän, palvovan ja laulavan yhdessä. And I saw it like an army. Ja mä näin sen samalla, että se oli kuin armeija. And I knew that it was a Jesus thing. Ja mä tiesin, että tää oli Jeesuksen juttu. Because my mind is full of the things of God. Koska mun mieli on täynnä Jumalan asioita. And so what I saw, and then I heard the number 2015. Ja sitten mä kuulin semmoisen luvun kuin 2015. So Ben and I went back and he saw the same thing. Ja Ben ja minä mentiin sinne takaisin uudemman kerran ja Benkin näki saman asian. So we started sharing with all these pastors that were there. Joten me alettiin jakaa tätä näkyä niiden pastoreiden kanssa, ketä siellä oli.
And they said, do you know what the significance of 2015 is? Ja he kysyvät multa, tiedättekö mikä merkitys sillä vuodella tai sillä luvulla 2015 on? I said, yeah, it's next year. Ja mä sanoin, että joo, se on ensi vuosi. They said, no, it's 70 years. Ei sanoin, että ei, se on tasan 70 vuotta. I said, 70 years from what? 70 vuotta mistä? Nuremberg, Germany. Nürnbergissä, Saksassa. Is where Hitler equipped the Nazi army. Hitler varusti Saksan armeijan. Oh, and right now I don't feel God a lot, but I can feel him on this. Mä en aina koe Jumalaa kovin vahvasti, mutta nyt mä voin kokea hänet. And the pastor said that they've been praying about when Europe is going to have this black cloud taken off of it. Ja ne pastorit oli keskustellut keskenään, että milloin niinku Euroopan yltä nostetaan tämmöinen musta pilvi pois. And you think, well, who is Todd White to be taking a black cloud off of anything? Ja mä ajattelin, että kukas Todd White nyt on poistelemaan mitään pilviä mistään? I'm not. Mutta eihän mä olekaan. It would be him. Vaan kyse on hänestä. But he said that this year. Mutta Jumala sanoi, että tämä vuosi. I want you to have an event here in Nuremberg, Germany, he said. Mä haluan, että te pidätte tapahtuman täällä Nürnbergissä, Saksassa. It's gonna awaken Europe. Ja se tulee herättämään Euroopan. Powerful. Hyvin voimakas. So we went and got things going. Joten me sitten aloitettiin ja pistettiin asiat niinku alettiin pistää asioita eteenpäin. The last I heard, we have 15 nations from Europe. Ja viimeksi mitä mä kuulin, meillä on 15 eri kansakunnasta Euroopan kansasta. That are coming to be a part of this. Tulossa osaksi tätä tapahtumaa. July 9th through the 12th. Heinäkuun 9. ja 12. 2015. This is for you guys too. Tämä on teillekin. Tämä kutsu käy myös teille. Because every country that was affected by Hitler. Sillä kaikki ne kansat, joihin Hitler vaikutti. It's got to be a part of this. Se täytyy olla jollain tavalla mukana tässä näin nostamassa sitä pilveä pois. So what we're going to do is we've actually secured the very stadium. Joten me ollaan niinku varattu se stadioni. That Hitler built. Jonka Hitler rakennutti. For his Nazi parades. Omia niinku natsijuhliaan varten. Listen. It can seat 45,000 people. Sinne mahtuu 45,000 ihmistä. We want you guys to join us. Ja me halutaan, että te liitytte mukaan meidän joukkoomme. As many as can come. Niin moni kuin teistä vaan pääsee. It's 10 euros for the whole thing. So koko homma maksaa 10 euroa. It's gonna be an amazing, powerful time. It's gonna be a 4-day trip. Siitä tulee ihan mieletöntä aikaa, 4 päivän semmoinen matka, seikkailu. Of worship. Täynnä ylistystä and outreach, ja ihmisten tavoittamista and empowerment, ja ihmisten valtuuttamista and impartation, ja ihmisten voitelun vastaanottamista. See, God is a God of redemption. Siis Jumala on täynnä lunastusta. He loves to redeem things. Hän rakastaa lunastaa asioita ja ihmisiä. He redeemed me and everybody counted me out. Hän lunasti minut, kun kaikki pitivät minua ihan nollana. But God's like, yeah, I want that one. Mutta Jumala on sellainen, hei, just tuon mä haluan. So what better ground to redeem? Joten eikö ole mitään parempaa paikkaa Euroopassa, joka lunastaa than the very ground that was used to destroy. Kun se maaperä, jota käytettiin tuhoamaan. It's time that we make that very ground. On aika, että me otetaan tämä paikka. A hub. Ja tehdään siitä keskus. For Jesus. Jeesukselle. Amen. Eikö? There's just something so powerful about this. Tässä on jotain tosi voimakasta. But I want you guys to come. Ja mä haluan, että te tuutte mukaan. And also. Ben told me to make sure that I told you. Ja Ben muistutti mua, että mun täytyy kertoa teille. That we're going to plan. Että me tullaan suunnittelemaan. To do an awakening Scandinavia also. Tehdä myöskin tämmönen Skandinaavian laajuinen herätyskokous. But I need you guys to help us to come to awakening Europe. Mutta mä haluan, että te autatte meitä ja tuutte mukaan tähän herätyskokouksiin Euroopassa, koska tämä on ensimmäinen tästä sarjasta. I really, really, really want to take back history so that we can create a different future. Mä todella haluan valloittaa takaisin meidän historian, että me voidaan luoda uusi tulevaisuus. God's gonna do it. Ja Jumala tulee tekemään sen. Because he's amazing. Koska hän on aivan hämmästyttävä. Amen? Eikö? Amen. Kyllä. Right. I also want to mention one more thing. Mä haluan mainita myöskin toisen asian.
My ministry is called Lifestyle Christianity. Mun palvelutyöni nimi on Lifestyle, eli elämäntapa kristillisyys. What I'm trying to do. Se mitä mä yritän tehdä. Is put as many free teachings right there. Et niin paljon ilmaisia opetuksia löytyy tosta osoitteesta. Lifestylechristianity.com. Lifestylechristianity.com. Go into there. Menkää sinne. Scroll down to videos. Ja menkää ja etsikää sieltä kohta videot. Videos. We just found out that YouTube. Me kuultiin, että YouTube, that they will interpret your messages in 158 different languages. Et ne voi tulkata sun sanomat 150 eri kielellä. So in the near future, I'm going to have all the videos loaded up in Finnish. Joten tulevina vuosina mä aion saada kaikki videot sinne ladattua. Sillä, että ne on tulkattu suomeksi. Because someone told me, koska joku kertoi minulle, that Jesus said, että Jeesus sanoi, it is finished, että se on täytetty. Tää ihan kääntynyt tää vitsi tässä näin. So come and be empowered with free teaching. Se on suomennettu, tää voisi myös kääntää, mutta joo. It's training and equipping in your identity as a son and a daughter. Ja nämä opetukset varustaa teitä niinku te identiteetissä poikina ja tyttärinä Kristuksessa. This isn't about self-promotion. Kyse ei ole siitä, että mä yritän promota itseäni. It's about your identity. Kyse on sun identiteetistä. Who God says you are. Siitä, mitä Jumala sanoo sinun olevan. We need to understand who Jesus says we are. Meidän täytyy ymmärtää se, mitä Jeesus sanoo meidän olevan. Listen, I've gone through a whole lot of stuff in my life. Kuulkaa, mä oon kokenut elämässäni vaikka mitä. And I want to share some of it tonight with you. Ja mä haluan tänä iltana jakaa jotain siitä teidän kanssanne. Would that be okay with you? Käykö se teille? I want to share some stuff that's going to empower you to be normal. Ja mä haluan jakaa sellaisia asioita, jotka valtuuttaa teitä olemaan tavallisia. See, the supernatural life is normal. Näetkö, yliluonnollinen elämä on tavallista. The non-supernatural life is not normal. Se ei-yliluonnollinen elämä on epänormaalia, epätavallista. Christianity is a miracle. Kristinusko on ihme. I mean, imagine this. Kuvitelkaapa. God, the creator of everything. Jumala, joka on kaiken luoja. He is God, the creator. Hän on Jumala, joka luo. He like chose to come and make his home inside of you. Hän päätti tehdä kotinsa sinun sisimpääsi. Like scientists have discovered. Ja tiedemiehet ovat todenneet. That the universe is expanding. Että maailmankaikkeus laajenee koko ajan. I think it's 186,000 miles per second in every direction. Se on jotain 180,000 mailia sekunnissa tyyli joka suuntaan. Laajenee, se on aika nopea. In every direction. Joka suuntaan. And that God wants to fill us with his fullness. Ja tämä Jumala haluaa täyttää meidät omalla täyteydellään. Like God is pretty big. Jumala on siis aika iso. And he wants to fill you with his fullness. Ja hän haluaa täyttää sinut omalla täyteydellään. That's crazy. Tämä on ihan hullu ajatus. People say, "Oh, that's too good to be true." Ihmiset ajattelevat, että ei toi liian hyvä ollakseen totta. No, that's so good because he is true. Ja se on just niin hyvä, koska hän on niin totta. This is awesome news. Tämä on aivan käsittämättömän hyvä sanoma. This is such good news that it'd be very hard for you to hold it back if you knew it. Tämä on niin hyvä sanoma, että sun on vaikea pidätellä sitä, jos ymmärrät sen. Imagine being so possessed by God. Kuvittele, että Jumala saa sut niin valtaansa. That nothing else could possess you. Että mikään muu ei voi saada sinua valtaansa. Imagine being so filled with him. Ajattele, että sä oot niin täynnä häntä. That you gave out of overflow. Että sä alat antaa vaan sit yltäkylläisyydestä käsin. Imagine if you never got empty. Ajattele, että jos sä et koskaan vaan loppuisi, sä et koskaan tyhjenisi. Because Jesus comes to make his home inside of us like a fountain. Koska Jeesus tulee täyttämään meidän sisimpämme, tulee lähteeksi meidän sisimpämme. Like a well springing forth. Niin kuin semmoinen kaivo, josta vaan kumpuaa lisää. It's called being born again. Tätä kutsutaan uudesti syntymiseksi. He comes and makes his home inside of you. Hän tulee ja tekee kotinsa sinun sisimpäänsi. To where that fountain that's springing up. Ja sitten sieltä tulee lähde, joka vain kumpuaa. Flows out of you like rivers. Ja kunnes se alkaa vuotaa niin kuin virrat. People say to me, Todd, you need someone to pray for you so you can get filled up. Ja jotkut ihmiset sanoo, että hei Todd, sun pitää, että joku rukoilee sun puolesta, että sinä voisit täyttyä. You can't top me off or fill me up. Mutta et sä voi niinku täyttää mua enemmän tai
I'm in love with Jesus. Täyteen. Mä rakastan Jeesusta. Like he loves me. Ja hän rakastaa mua. Like it's ridiculous love. Se on ihan käsittämätön naurettava rakkautta. It's amazing love. Se on ihan hämmästyttävä rakkautta. That Jesus would come and make his home inside of me. Että Jeesus tulee ja tekee kotinsa minun sisimpääni. That he would say, Todd, I know you messed up all your life. Että hän voi sanoa, että hei Todd, mä tiedän, että sä oot sotkenut koko elämäsi. But I, yep, nope, Todd, I don't need you to go to Bible college. Joo, mutta Todd, ei sun tarvi mennä sinne Raamattukouluun. I just want you to open the Bible. Mä haluan vaan, että sä avaat Raamatun. And I want to be your teacher. Would you let me be your teacher? Ja mä haluan olla sulle opettaja. Antaisit sä mun olla sun opettaja? Yeah, but Lord, how am I going to learn from you? Joo, mutta Herra, mitä mä nyt sulta oppisin? Jesus says, all of you. Jeesus sanoi, että kaikki. Who are weary. Jotka ovat te kaikki te. And burdened down. Raskaiden taakkojen uuvuttama. By the issues of life. Jota niin kuin elämä on uuvuttanut. Come to me. Tulkaa minun tyköni. And learn from me. Ja oppikaa minusta. For I am meek. Sillä minä olen lempeä. And lowly. Ja nöyrä. All of you will find rest for your souls. Että löydätte levon sielullenne. Come to me. Tulkaa minun luokseni. And learn from me. Ja oppikaa minulta. That's how I'll teach you, Todd. Näin mä opetan sua, Todd. Come to me and I want to teach you. Tule mun luokseni, niin mä haluan opettaa sinua. Yeah, but Lord, it says there's the fivefold gifts. Joo, Herra, mutta siellä sanotaan, että on viisitahoinen palveluvirka. Pastors, prophets, evangelists, teachers. Pastoreita, opettajia, profeettoja, evankelistoja, apostoleja. They're teachers, a part of the fivefold gift. Ja opettaja on osa sitä viisitahoista palvelutehtävää. Yeah, but who do you think is the one that's supposed to be teaching them? Joo, mutta kenenkään sä luulet olevan se, joka opettaa heitä? And in the Bible it says, call no one on earth your teacher. Ja Raamatussa sanotaan, että älkää kutsuko ketään opettajaksi. For you have one teacher. Sillä teillä on yksi opettaja. The Christ. Kristus. Christ wasn't Jesus's last name. Kristus muuten ei ollut Jeesuksen sukunimi. It wasn't Joseph and Mary Christ had Jesus Christ. Se ei ollut niin kuin Joosef ja Maria Kristus ja heille syntyi Jeesus Kristus. No, it wasn't. It was Jesus, the one anointed by God. Ei, se oli Jeesus, joka oli Jumalan voitelema, Kristus. The one smeared with God. Se, joka Jumala oli vaan vuodattanut voitelunsa hänen ylleen. The one covered with God. Se, joka oli täynnä Jumalaa, joka oli yltäpäältä Jumalassa. And guess what we're called? Ja arvatkaa, miksi meitä kutsutaan. Christians. Kristityiksi. Christians. Kristityiksi. Little anointed ones. Pikkuvoideluiksi. Walking around with an anointing. Että kulkee ympäriinsä täynnä voitelua. Not to build something that looks like us. Ei jotain, että me rakennetaan semmoisia asioita, mitkä näyttää meiltä. But to glorify and represent the very one that died for us. Vaan kirkastamaan ja koroittamaan, edustamaan sitä, joka kuoli meidän puolestamme. I get to represent Jesus. Hei, mä saan edustaa Jeesusta. People say, oh, you can't just represent Jesus. Ihmiset on, et sä nyt voi tuosta vaan edustaa Jeesusta. You're wrong, I'm gonna. Sä oot väärässä, mä aion edustaa Jeesusta. People say, well, I don't believe it. Ihmiset on, no en usko. I've seen a lot of people that tell me that they don't believe it. Ja mä oon nähnyt monta ihmistä sanovan minulle, että hei, mä en usko tuota. It doesn't matter what you believe. Mutta aivan sama, mitä sinä uskot. Because your belief doesn't have anything to do with mine. Koska ei sun usko liity siihen, mitä minä uskon. I've had pastors tell me, well, we don't believe that this is for today. Mulla on pastorit kertonut, hei, me ei uskota, että tää on tälle päivälle. Can I tell you a testimony? Mutta voisinko kertoa yhden todistuksen? Of one of those kind of situations? Yhdestä tällaisesta tilanteesta. This is so fun. Tää on tosi hauska juttu. It's really good news. Se on tosi hyvä. See, I'm not against pastors. Ja mä en oo pastoreita vastaan. I'm for Jesus. Mut mä oon Jeesuksen puolesta. I'm for Jesus. Mä oon Jeesuksen puolella. I'll never speak against a pastor. Ja mä en puhu koskaan pastoria vastaan. I will speak for and represent Jesus. Mä puhun Jeesuksen puolesta ja edustan häntä. The Bible says we can. Raamattu sanoo, että me voidaan tehdä niin. Okay, are you ready? No niin, ootteko te valmiita? All right, listen Noniin. To this. Kuulkaas. This is so fun. Tää on hauska juttu. So, I had a guy that I met. Mä tapasin yhden kaverin. And told me, I want you to come and speak at my church. Ja hän sanoi, hei, mä haluan, että sä tuut puhumaan mun seurakuntaan. I said, dude. Mä sanoin, hei, kaveri. I'm allowed to say that here. Do you guys say dude here? Kyllä, voiko mä sanoa niinku dude täällä, eli kaveri. Try it once. Kokeillaan kerran. Dude. Good job. Äijä. Voisi olla suomen kielen. You're like, what are we saying? This guy said, I want you to come and speak at my church. Hei, mä haluan, että sä tuut puhumaan meidän seurakuntaan. I said, listen, man, that's not how it works. Ja mä sanoin, että hei, ei tää toimi ihan tällä tavalla. Like, you have to talk to your pastor. Että sun pitää ensin puhua sun pastorin kanssa. Oh, he would love you. Oh, kuule, hän rakastaa sinua. So the pastor,
He told his pastor. No, hän kertoi sitten tästä pastorille. And the pastor punched up on, you can Google anybody. Ja pastori sitten googletti ja kenetän tahansa löytää Googlesta. So he googled me. Hän googletti minut. And immediately called my friend back. Ja välittömästi soitti tälle ystävälleni takaisin. Absolutely not. Ei missään nimessä. No way. Ei ikinä. Do you see his hair? Näitkö sen kaverin tukan? And so, listen. See, in the gospel, evankeliumeissa, I've lived for 10.5 years with Jesus. Evankeliumin mukaan mä oon elänyt 10.5 vuotta Jeesuksen kanssa. I lived for a long time without him. Ja mä oon elänyt pitkään ilman häntä. But for 10.5 years, I've lived with him. Mutta 10.5 vuoden ajan mä oon elänyt hänen kanssaan. I haven't been offended in 10.5 years. Ja 10.5 vuoteen mä en ole loukkaantunut. Oh, see, people say, well, it's not possible. Ja ihmiset sanoo, että ei se on mahdollista. Well, you're wrong. Hei, sä oot väärässä. Look, the Bible says that when someone curses you, kun Raamattu sanoo, että joku kiroaa sinua, you're supposed to be blessed. Niin sä oot silloin siunattu. And you're supposed to bless them. Ja sun pitäisi siunata heitä takaisin, niitä, jotka sinua kiroaa. The Bible says that when someone speaks an evil word against you, Raamattu sanoo, että kun joku puhuu sinusta pahaa, you're supposed to calm it with a kind word. Niin sun pitäisi rauhoittaa se tilanne lempeällä sanalla. The Bible says when someone despitefully uses you, Raamattu sanoo, että kun joku kohtelee sinua kaltoin, you're supposed to pray for them. Niin sun pitäisi rukoilla hänen puolestaan. You're not supposed to call 5 people and gossip about them. Sun ei pitäisi soittaa 5 tyypille ja juoruta siitä kaverista. You're not supposed to be hurt and offended. Ja sun ei pitäisi olla loukkaantunut ja vihainen. And tell all your friends how they hurt you and offended you. Ja kerto kaikille ystävillesi siitä, kuinka tuo kaveri loukkasi ja satutti sinua. When you tell other people about how they hurt you and offended you, kun sä kerrot toisille ihmisille siitä, miten joku on loukannut ja satuttanut sinua, you now cause them to look through a lens at them that you gave them. Ja nyt sä saat heidät katsomaan tätä henkilöä sellaisen linssin läpi, jonka sinä oot antanut heille. You cause somebody to see them through a different view. Ja sä kutsut toista ihmistä näkemään toisen ihmisen eri näkökulmasta. You've got to understand identity is so important. Ja sun täytyy ymmärtää, että identiteetti on valtavan tärkeä. Because when you see who you are, koska silloin kun sä näet, kuka sinä olet, you won't be rattled by other people. Niin et sä oo toisten ihmisten, tai anna toisten ihmisten ravistella sinua. When you see who Jesus says you are, ja kun sä näet sen, mitä Jeesus sanoo sinusta, you won't be hurt by other people. Niin ei muut ihmiset kykene sua loukkaamaan. John, Johannes, was the disciple. Oli tämä opetuslapsi. He was known, joka tunnettiin siitä, as the disciple that Jesus loved. Että hän oli se opetuslapsi, jota Herra rakasti. Oh, that's powerful. Se on tosi voimakas juttu. He was known. Hänet tunnettiin siitä. As the disciple that Jesus loved. Hän oli opetuslapsi, jota Jeesus rakasti. Imagine if you could be known. Kuvittele, jos sut voitaisiin tuntea siitä. As the one that Jesus loved. Sä olet se, jota Jeesus rakastaa. How powerful would that be? Ajattele, kuinka vahva juttu se on. Because the truth is. Koska totuushan on. Is that God loves you so much. Että Jumala rakastaa sinua niin paljon. That if you see who you are. Että jos sinä näet sen, kuka sinä olet. Everyone around you. Niin kaikki sinun ympärilläsi. Will get overwhelmed by the love of God that you carry. Ne saa sen sykäyksen, ne täyttyy sitä Jumalan rakkaudesta, jota sinä koet. But you have to know. Mutta sun täytyy tietää. That you're the one that Jesus loved. Että sä olet se, jota Jeesus rakastaa. You can't afford to be in a place where you don't know that you're the one that Jesus loves. Meillä ei ole varaa olla sellaisessa tilassa, että me ei tiedetä, että me ollaan se, jota Jeesus rakastaa. Individually, God has more thoughts for each one of us. Henkilökohtaisesti jokaista meitä kohtaa Jumalalla on enemmän ajatuksia meistä jokaisesta. That outnumber the grains of sand in the whole world. Enemmän ajatuksia kuin hiekan jyväsiä koko maailmassa. For each one of us. Jokaista meitä kohtaan. Imagine this. Kuvitelkaapa tämä. Imagine if you just got a hold of 5 of those thoughts. Ajattele, jos sä ymmärtäisit, saisit päähäsi 5 noista ajatuksista. Imagine if you believe 5 thoughts that God had for you with all of your heart. Ajattele, että sä kaikessa sydämestäsi uskoisit 5 ajatusta, joita Jumala ajattelee sinusta. With all of your soul. Ja koko sydämestäsi uskoisit. With all of your strength. Kaikella voimallasi. With all of your mind. Kaikesta mielestäsi. Imagine if you believe 10 thoughts that God had for you. Ja kuvittele, jos sä uskoisit 10 ajatusta siitä, miten Jumala sinut näkee. Imagine. Kuvittele. What would happen? Mitä tapahtuisi?
Imagine if you knew 100 thoughts that God had for you. Kuvittele, jos sä tietäisit 100 ajatusta siitä, miten Jumala sinut näkee. Imagine if you knew 200 thoughts that God had for you. Ajattele, jos sä tietäisit 200 ajatusta, mitä Jumala ajattelee sinusta. That's my problem. Ja tää on mun ongelmani. That's what I believe. Tähän mä uskon. I'm possessed by truth. Totuus valloittaa minut. I know how much God loves me. Mä tiedän, kuinka paljon Jumala rakastaa. So if you don't, I'm okay. Joten jos et sä ajattele näin, niin mä oon ihan ok sen kanssa. I didn't come here for you to love me. En mä tullut tänne hakemaan sinun rakkauttasi. Listen. Kuuntele. God loves me. Jumala rakastaa minua. God loves me. Jumala rakastaa minua. God doesn't say, Todd, I love you. Do you love me? Jumala ei sano, että Todd, minä rakastan sinua. Rakastatko sinä minua? We grow up that way our whole life. Ja me ollaan ajateltu näin koko elämämme. We grow up with wondering if people love us back. Me koko elämämme pohditaan sitä, että rakastaakohan ihmiset meitä takaisin. Boyfriends and girlfriends, we say I love you. Come on, say it. Poikaystävät ja tyttöystävät tekee toiselle, niin sanoo, hei mä rakastan sua. Ja sano säkin se. Every country I've been in, it's the same thing. Kaikissa maissa tää sama juttu. It's selfishness. Ja se on itsekkyyttä. We love people for what we can get from them. Me rakastetaan ihmisiä. Että me saataisiin heiltä jotain. We love people for what they can do for us. Ja me rakastetaan ihmisiä sen takia, mitä he voi tehdä meille. God so loved the world that he gave. Mutta Jumala rakasti maailmaa niin, että hän antoi. And if you see that love, you'll just be a giver of that love. Ja jos sä näet tämän rakkauden, niin sä vaan oot jaa tätä rakkautta. It's awesome. Se on aivan mahtavaa. Jesus talks about love and he says, Jeesus puhuu rakkaudesta ja sanoo. Love those. Make sure you love those that don't know how to love you back. Hei, pitäkää huoli siitä, että rakastatte niitä, jotka ei osaa rakastaa teitä takaisin. But a lot of times we love somebody and then they hurt us. Mutta usein me rakastetaan jotain ja sitten he satuttaa meitä. And then we protect ourselves and put boundaries around our heart. Ja sitten me suojelemme itseämme ja laitamme muureja sydämemme ympärille. And then see if I love them again. Ja sitten katsotaan, että hei, rakastatko nyt? That's not what you say. Mutta näin Jeesus ei sano. We say, see if I ever do anything for them again. Ja Jeesus ei sanonut, hei, katsotaan, ei varmaan tänään tolle enää yhtään mitään. They didn't appreciate anything. Ne ei arvostanut mitään, mitä mä tein heille. And we do stuff for the appreciation of people. Ja me tehdään asioita saadaksemme ihmisten arvostusta. So all of a sudden, if they don't appreciate us, joten yhtäkkiä, jos meitä ei arvostetakaan, then we're not doing it again. Niin me ei tehäkään enää mitään. Because we didn't do it from heaven. Koska me ei tehty sitä taivaasta käsin. We did it in a place where we could receive something in return. Vaan me tehtiin se sen takia, että me saataisiin jotakin itsellemme. But God doesn't need you to love him back. Mutta Jumala ei tarvitse sitä, että sä rakastat häntä takaisin. For him to be okay about being love itself. Jotta hän voisi kokea olonsa turvattuna ja olla taas rakkaus. And that's whose image you were created in. Tämmösen Jumalan kanssa rakkaus, tämmösen Jumalan kuvaksi sut on luotu. So when you get born again, joten kun sä synnyt uudesti, you become one that God loves. Sinusta tulee se, jota Jumala rakastaa. You become one that knows God. Sinusta tulee se, joka tuntee Jumalan. But also one that is known by God. Mutta myöskin sellainen, jonka Jumala tuntee. This is awesome news. Tämä on mahtava sanoma. So back to that pastor. Joten palataan tähän pastoriin. I came into that town about 2 years later. Noin 2 vuotta myöhemmin mä kävin vierailulla siinä kaupungissa. And I was doing a conference. Ja mä pidin sieltä yhtä konferenssia. I was one of the speakers. Ja mä olin yksi puhujista siellä konferenssipuhujien joukossa. And the pastor came to the Saturday morning session. Ja pastori tuli lauantai-aamun niin kuin kokoukseen. And he dared to come in the building and just sit and listen like this. Ja hän uskalsi tulla sinne rakennukseen ja istui ja kuunteli tällä tavalla siellä. I didn't know he was there. En tiennyt, että hän oli paikalla. It wouldn't have mattered anyway. Ei se olisi mulle mitään merkitystä ollut. I would never preach to try to impress you. En mä yrittä saarnata ja tehdä vaikutusta johonkin tyyppiin. My heart cry is to stand before an audience of one every day. Mun sydämen kaipaus on seistä tämän yhden Jumalan yhden yleisön edessä joka päivä. Or a thousand. Ihan sama, onko yksi ihmisen paikalla. Or 100. Vai 100 vai 1000. Or 10. Tai 10. Or 2. Tai 2. I stand before an audience of one every day. Niin mä seison tämän yhden Jumalan. Hän on mun yleisöni joka päivä. That's it. Ja se riittää. And so after the session, the pastor said to this man. No niin, sitten tämän kokouksen jälkeen pastori sanoi tälle mun kaverilleni. He said, see if he'll go to lunch with me today. Hän sanoi, että
Kysyppäs, että lähtisikö tuo kaveri lounaalle mun kanssani. Like, well, sure, I'll go to lunch with him today. Hey, joo, totta kai mä lähden hänen kanssaan lounaalle. So the pastor had his son with him. Pastorilla oli sitten oma poika mukanaan. Whom I did not know, but he was backslidden. Jota mä en tuntenut, mutta tää poika oli luopunut uskostaan. I love to hang out with pastors' kids. Ja mä rakastan hengailla pastorien lapsien kanssa. You have no idea. I love it. Mä rakastan sitä. I just love it. Mä rakastan. It's awesome. Se on mahtavaa. So we're walking down the sidewalk. The pastor picked the restaurant. No niin, pastori sitten valitsi jonkun ravintolan ja me ollaan kävelemässä sinne sitten jalkapallolla. And I see a security guard. Ja mä näen siellä tämmösen vartijan. So I just start talking to him about Jesus. Ja mä alan puhua tälle vartijalle Jeesuksesta. He says, yeah, move your car. Ja hän sanoo, joo, mutta siirtäkää autonne. So the pastor goes, oh, okay. Ja pastori sanoo, okei, selvä. So the pastor goes back to the car. Joten pastori menee takaisin autolle. But his son stays with me. Mutta hänen poikansa on mun kanssani. So I'm like, oh man, okay. Joten mä ajattelin, no niin. So I'm sharing with the security guard my testimony. Ja mä sit kerron mun todistusta tälle vartijalle. Because he told me that he used to be a cop for 20 years. Koska hän kertoi mulle, että hän oli 20 vuoden ajan ollut poliisi. Man, whenever I see the police, I gotta share my testimony. Ja aina kun mä näen poliisin, niin totta kai mun täytyy kertoa mun todistukseni. Because I was the dude in the back of their cop car so many times. Koska mä olin niin usein se kaveri, joka oli heidän siellä mustan maijansa takapenkillä. They gotta know that there's hope for the dude in your back. Ja heidän täytyy kuulla se, että sille takapenkin kaverillekin on toivoa. I mean, I see cops all the time and tell them. Ja mä jatkuvasti, kun mä näen poliisia, niin mä kerron heille. I'll be walking down the street and I'll see a cop car and I'll put my head in the window. Hey! Mä kuljen kadulla ja mä näen poliisiauton, mä pään niistä auton ikkunasta ja sanon, hei! Sitten on siellä, I said, honestly, I don't have anything on. Ja sitten, hei, mulla ei ole mitään aseita. Mä oon ihan I'm no threat to you unless you're the devil. Mä en oo uhka sulle, ellei sä sitten oo itse paholainen. I promise. Mä lupaan. I really talk to police that way. Mä puhun ihan oikeasti poliisille tällä then tavalla. I share my testimony. Ja sitten mä kerron mun todistukseni. So I'm telling this cop and the pastor's kid sitting there going. Joten mä kerron tälle vartijalle, entiselle poliisille ja se pastorin lapsi tai pastorin poika siinä kuuntelee. He goes, I don't believe any of that stuff. Ja sanoo, että mä en usko mihinkään tuohon. I said, well, that's crazy. He believes in you. No mä sanoin, hei, tää on ihan hullu juttu, koska Jumala uskoo sinuun. Let me pray for you. Annas, kun mä rukoilen sun puolesta. I gotta go. En mä halua. All right, man. Well, God loves you so much, man. It was nice to talk to you today. No hei, mutta oli rakastan sua tosi paljon ja oli mukava jutella sun kanssa. Tai se oli se vartija itseensä, tai se oli se poika. Ja sitten me lähdetään pois sitä vartijan luota ja tää pastorin poika katsoo mua. That was awesome, man. Oi. Tuo oli tosi mahtavaa. I go, oh yeah, well Jesus is amazing. Mä joo, Jeesus on mahtava. He goes, yeah. Mä joo. I didn't know he was backslidden. Ja mä en tiennyt, että hän oli luopunut uskostaan. We're just getting started. Mehän ollaan vasta niinku tutustumassa. We walk down the street a little. Ja mä kävellään sitten pikkusen matkaa sitä käytävää. The pastor catches up. Pastori tulee taas mukaamme. Now the pastor and the son do not believe in miracles. Ja tää pastori mukaan luettuna tämä poika, kumpikaan ei usko ihmeisiin. They actually preach against miracles. Vaan itse asiassa opettavat seurakunnassa aktiivisesti niitä vastaan. I love hanging out with people that preach against miracles. Ja mä rakastan hengailla sellaisten ihmisten kanssa, jotka parnaa ihmeitä vastaan. It doesn't matter what you believe. Sillä ei ole väliä, mitä sä uskot. If we can just be in the same room with people, you will. Jos me vaan pystytään olemaan samassa huoneessa, niin kyllä sä sitten pikkuhiljaa alat uskoa. So we walk down the street and we see a guy. No sitten me kävellään sinne katua eteenpäin ja me nähdään yksi kaveri. That has his foot up on a bench and he's got his hand on his head. Jonka jalka on semmosen penkin päällä ja sitten hänellä on käsi tällä otsallaan. Right in front of the liquor store. Ihan semmosen viinakaupan edessä. So I didn't have a word of knowledge. Joten mulla ei ollut mitään tiedon sanaa. I just assumed that he had a headache. Mä vaan oletin, että hänellä on päänsärky. So I said, dude, I said, are you okay? Mä sanoin, hei kaveri, ootko sä kunnossa? He goes, I said, you have a headache. Ja mä kysyin, onko sulla päänsärky? He said, it's killing me, man. Mä sanoin, aivan tappava päänsärky. I said, no way, can I pray for you? No hei, voinko mä rukoilla sun puolesta? He goes, oh man, I'm okay. Hän sanoi, ei, mä oon ihan I said, no, ok. You're not. You have a headache. Etkä oo, sulla on päänsärky. So the pastor's like, pastori on sit siinä vaiheessa, että his son is like, hänen poikansa. Because he's backslidden, he's got nothing to lose. Koska poika on luopunut uskossa, ei hänellä ole mitään menetettävää. As far as he's concerned, he doesn't care about Jesus. Mitä häneen tulee, niin eihän hän välitä Jeesuksesta. He's like fascinated. Hän on vaan kiehtoutunut sitä koko tilanteesta. So I pray for this guy in the name of Jesus, headache, I command you go away. Joten mä rukoilen, että Jeesuksen nimessä päänsärky väisty. Jesus name. Jeesuksen nimessä. He goes,
What the blank did you just do? Ja hän sanoo, mitä piip sä just teit? He starts cussing and freaking out. Ja alkaa kiroilla ja sit riehua siinä. Now the pastor is not happy with this at all. Pastori ei ole tähän ollenkaan tyytyväinen. He doesn't believe in healing at all. Hän ei usko parantumiseen lainkaan. And now this guy is cussing, so why would God even do anything? Ja nyt tää kaveri vielä kiroilee, niin miten nyt Jumala tällaista tekisi? So he goes, my headache's gone, man. Ja sitten hän sanoo, että mun päänsärky lähti. I said, that's awesome. Mä sanoin, että mahtava juttu. The other lady is sitting there. Sillä on yksi nainen, joka istuu siinä lähellä. She goes, I said, do you have a, I had a word of knowledge about her back. Ja mulla oli tiedonsana hänelle hänen selästään. I said, your back's messed up, you have a disc problem. Ja mä ajattelin, hei, sulla on selkä taitaa olla huonossa kunnossa, sulla on välilevyssä ongelma. She takes her cigarette, she goes, pray for me. Ja hän tiputtaa röökinsä ja rukoilee awesome. Mun puolesta. Awesome. Mahtavaa. The pastor... Pastori is like this. Pastori on näin. So the lady, we pray for the lady. Me rukoillaan sitten tämän naisen puolesta. When I say we, ja kun mä sanon, että me, I say me, niin mä sanon, että minä, Holy Spirit, Pyhä Henki, God the Father, Isä, Jesus, we all pray for me her. Me kaikki rukoillaan hänen puolestaan. Jesus heals her back. Ja Jeesus parantaa hänen selkänsä. She says, praise God! Ja hän sanoo, ylistys Herralle! I'm like, amen! Ja mä oon vaan, amen! The pastor's like, ja pastori on taas, she's the manager of the liquor store. Tämä nainen omistaa sen viinakaupan. This guy is an employee from the liquor store. Ja tämä mies oli se viinakaupan työntekijä. That had the headache. Jolla oli tämä päänsärky. Let's never forget this. Ei unohdeta tätä. It's the goodness and kindness of God. Jumalan hyvyys. That brings a person to repentance. Vetää ihmisen parannukseen. It's his goodness that brings people to repentance. Ja ystävyytensä vetää meidät parannukseen. It's not me telling you how messed up you are. Ei se, että mä kerron sulle, kuinka solmussa sä olet. An encounter with the goodness of God. Vaan se, että sä kohtaat Jumalan with hyvyyden. The mercy of God. Jumalan armon. I got shot at. Mua on ammuttu. And mercy spared my life. Ja Jumalan armo pelasti mun henkeni. And he rescued me from myself. Ja hän pelasti mut itseltäni. The gospel sets you free from you. Evankeliumi vapauttaa sinut itsestäsi. It sets you free from you. Se vapauttaa sinut itsestäsi. So that we can get this thing on with Jesus. Niin että me voidaan alkaa elää tätä elämää Jeesuksen kanssa. So I said to the manager, I said, isn't this awesome? Joten mä sanoin sille viinakaupan omistajalle, että eikö se mahtava juttu? He goes, yeah, I was headed home, I was leaving. Hän sanoi, joo, mä olin just lähdössä töistä, tää on ihan mahtava. I said, now he doesn't even have to leave work today, isn't that awesome? Ja nyt hän ei tarvii edes lähteä töistä kotiin, se piti tehdä sen selän takia. Yeah, she goes, get to work. Ja sitten sit se sanoi sille työntekijälle, jolla oli päänsä, said, nyt töihin siitä. I said, man, you're gonna be here all day. Ja mä olin, hei, nyt sä saat vissiin koko päivän täällä. He says, yeah, I said, man, I'll be back. Joo, no mä tuun takaisin kohta sitten. I had to go and continue lunch, because I had to get back to do my sessions. Koska munhan piti tietysti mennä lounaalle äkkiä ja sitten palata takaisin saarnaamaan vielä. So we walk into the restaurant. Joten me mennään sitten sinne ravintolaan. Pastor, his son and me. Pastori, hänen poikansa ja minä. It's a college town. Se on tämmönen yliopistokaupunki. It's a Saturday. Ja sitten on lauantai. The restaurant is packed with college students. Ja tää ravintola on täynnä näitä yliopiston oppilaita. So we walk in and it's a long line of people. Ja siellä on pitkä jono kassalle. And then people come in from behind, you know, behind us in line. Ja sit ihmiset tulee sieltä jonon takaa. I turn around. Mä käännyn. And I see this girl there that has a tattoo of a butterfly right here. Mä näen semmosen tytön, jolla on perhostatuointi tuossa noin. I looked at her and I said, is that a butterfly tattoo? Ja mä katson, että hei, onks tuo perhostatuointi? She goes, yes it is. Hän sanoi, juu, kyllä se on. I said, I'm a butterfly! Ja hei, mä oon perhonen! Mä sanoin hänelle. Okay. Okay. I said, no, you gotta know this. Hei, sun täytyy ymmärtää tämä asia. I was a caterpillar. Mä olin joskus toukka. But then God transformed me into a butterfly. Mutta sitten Jumala muutti mut perhoseksi. She's like, you are a freak. Ja sanoi, että sä oot friikki. I said, I sure am. Ja mä sanoin, että todellakin. Let me share with you who I used to be. Anna sun, kun mä kerron sulle, kuka mä ennen olin. So I shared my testimony with this girl. Mä kerron mun todistukseni tälle tytölle. She's like... Ja hän on sellainen, että joo. There's a guy behind her in line that's with... There's four of them. Ja sitten hän, se on neljä hengen porukka, ja hän takana on yksi mies, jolla on kännykkä. He's like...
trying to stay busy with nothing. Ja hän yrittää niinku tavallaan keksiä jotain tekemistä sen kännykkänsä kanssa. So I said, he loves you. Joten mä sanoin sille, että hei, hän rakastaa sua. He does. Hän todellakin rakastaa sua. It was awesome. Se oli mahtava tilanne. You can't get away from me. Ei multa voi paeta. You should see this in airports and on airplanes. Sun pitäisi nähdä tää lentokoneissa ja lentokentillä. Where are people gonna go? Minne ihmiset siellä menee? You're locked in a steel tube at 35,000 feet with people. Sä oot 10 kilometrin korkeudessa lukittuna semmoseen terästuubiin ihmisten kanssa. You should see it in an elevator. Sun pitäisi nähdä mitä tapahtuu hississä. People freak out. Ihmiset sekoo ihan täysin. They're doing it at the hotel. Ja myöskin hotellissa. I get in there, there's 8 people in the elevator today. Mä menen ja aha, täällä on 8 ihmistä. Oh, you guys gotta hear the good news. Teidän täytyy kuulla hyvä sanoma. Jesus loves you so much. Jeesus rakastaa teitä aivan valtavasti. Some of them act like they can't understand me. Jotkut teistä näyttelee aivan kuin he eivät ymmärtäisi but minua. I know they do. Mutta kyllä mä tiedän, että he ymmärtää. Especially when you lift your hands and say, Father, I thank you in the name of Jesus. Erityisesti kun sä nostat kätesi ja sanot, että Isä, mä kiitän sua Jeesuksen nimessä. That your presence would fill this elevator shaft right now. Että läsnäolosi täyttää tämän hissin juuri nyt. Jesus name. Jeesuksen nimessä. What are we afraid of? Mitä me oikein pelätään? Why would you be scared? Miksi sä pelkäisit? Jesus is outrageous. Jeesus on aivan niinku ylitsepursuava hämmästyttävä. He died for those people in that elevator. Hän kuoli niiden ihmisten puolesta siellä hississä. He died for those people on the plane. Hän kuoli niiden ihmisten puolesta siellä koneessa. Man, I'm locked in a steel tube with all those people. Hei, mä oon lukittuna siihen terästuubiin kaikkien niiden ihmisten kanssa. I've had so many things happen on airplanes. Mulla on niin valtavia juttuja tapahtunut. It's so exciting. Se on tosi innostavaa. Because the airline attendants, koska ne lentoemännät, it's their job to serve you. Niiden tehtävä on palvella sinua. So you ought to give them something in return. Joten kyllähän sun täytyy niinku vastapalveluksessa jotain antaa takaisin. You ought to not give them a piece of your mind. Ja ehkä sä voisit antaa jonkun ajatuksen sinun mieleltäsi. You ought to give them a piece of his mind. Tai itse asiassa ei sinun mieleltä, vaan hänen mieleltään. I have seen hundreds and hundreds of airline attendants healed on airplanes. Mä oon nähnyt satojen lentoemäntien paranevan lentokoneissa. I have had hundreds and hundreds of people healed in elevators and on airplanes. Ja mulla on satoja ihmisiä parantunut sekä lentokoneissa it's että hisseissä. Captive audience, they can't go anywhere. Se yleisö on suorastaan vangittu näissä tilanteissa. Ne ei vaan pääse mihinkään. I would never lie to you. I live with me. I'm telling you the truth. Mä valehtelis teille. Mä elän itseni kanssa ja mä tiedän totuuden. See, for me, this isn't just ministry. Mutta näet, mulle tää kyse ei ole palvelutyöstä. This is something that I gave myself completely to. Vaan tää on jotain, mille mä annoin itseni täysin. Jesus didn't say, Jeesus sanonut, to give him part of your life. Että annappa osa elämääsi. He says to give him your whole life. Hän sanoi, että anna koko elämäsi. He doesn't say to just give him a little bit. Hän ei sano, että anna vähän. He doesn't just say, try me out and see if it works for you. Hän ei sano, että hei, kokeile mua vähän ja testaa toimiiko. He says, deny yourself, pick up your cross and follow me. Hän sanoo, että kiellä itsesi, ota ristisi ja seuraa minua. He says, if any man come after me. Hän sanoo, että jos joku haluaa seurata minua. If anyone come after me. Jos kukaan haluaa seurata minua. Let him first deny himself. Niin kieltäköön hän ensin itsensä. Let him pick up his cross and follow me. Ja ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. The devil's not our problem, man. Paholainen ei ole meidän ongelmamme. We are. Me ollaan. Jesus finished the devil. Jeesus hoiti paholaisen. He whooped him with two sticks. Hän pieksi paholaisen kahdella kepillä. He forever damned him. Forever. Hän lopullisesti kadotti hänet. Yet we say God damned. Ja me God didn't damn anything except the devil. Ja me sanotaan, että Jumala tuomitsee näin. Jumala ei tuominut mitään muuta kuin paholaisen. Selfishness is an issue. Itsekkyys on ongelma. Selflessness is what Jesus carried. Itsettömyys on se, mitä Jeesus kantoi. He did it all because you were the joy set before him. Hän teki kaiken, koska sinä olit se edessä oleva ilo. He paid that price because he saw you. Hän maksoi koko hinnan, koska hän näki sinut. Oh, that's amazing to me. Se on ihan hämmästyttävää minulle. It's amazing to me. Se on aivan valtava asia minulle. I'm not here doing performance, man. Mä en ole täällä tekemässä mitään esitystä. I am in love with Jesus. Mä rakastan Jeesusta. And I will represent him with every tear. Ja mä edustan häntä jokaisella kyyneleellä, every breath, jokaisella hengäyksellä, every step, jokaisella askeleella, no matter where I am, aivan sama missä mä olen. My heart is to represent Jesus. Mun sydämeni on vaan edustaa Jeesusta.
The world needs to see what Jesus looks like. Maailman täytyy nähdä, miltä Jeesus näyttää. It's awesome. Se on aivan huikeaa. So this girl behind me is like, okay, I'm done. Okay, se tyttö mun takana niin tässä jonossa on sitten. Okay, nyt saa riittää. The pastor is like, I'm done too. Pastorikin on sellainen, että mullekin riittäisi. So weird. Vähän outoja. Do you know the Holy Spirit is called a comforter? Tiedätkö, että Pyhä Henkeä kutsutaan puolustajaksi, englanniksi lohduttajaksi? Because God knew that you were going to be uncomfortable. Mutta koska Jumala tiesi, että sä tarvit lohdutusta paljon. He knew you were going to really need comfort. Hän todella tiesi, että sä tarvit paljon lohtua. But you don't if you always remain comfortable. Mutta sä et tarvii sitä, jos sulla on aina mukavat oltavat. Now we are required to be in uncomfortable situations. Mutta meitä kutsutaan olemaan, meitä vaaditaan sitä, että me ollaan epämukavissa olosuhteissa. Where God needs to show up. Koska se on se paikka, minne Jumalan tulee ilmestyä. So we get a little closer to the cash register. Joten pikkuhiljaa me tullaan sitä lähemmäksi kassaa. I turn around. Mä käännyn ympäri. That boy is like texting. Poika taas tekstailee siellä. People are busy with nothing. Ihmisillä on kauhean kiire ei minkään kanssa. Really? Ihan oikeesti. Like, what are you doing? Mitä sä oikein nyt teet siellä? Trying to avoid me. Yritän vältellä sinua. In airports it happens all the time. Lentokentillä mulle käy näin jatkuvasti. I see somebody walking, I go, hey, can I pray for you? Mä näen joku kävelee, mä kysyn, hei, voinko mä rukoilla sun puolesta? Okay, so I kneel down and start praying. Joo, sitten mä polvistun ja alan rukoilla. And everybody's sitting there waiting at the gate. Ja kaikki istuu siinä ja odottaa vuoroa lentoaan portilla. Pull their paper up, their magazines. Nostaa lehtensä siihen eteensä. Everybody's freaked out. Kaikki on ihan paniikissa. Their cell phones. Ottaa kännykät esiin. So silly. Ihan höpsöä. You have the ability to infect your surroundings. Sulla on kyky vaikuttaa ja tartuttaa ympäristöön. You have the ability to change your city. Sulla on kyky muuttaa kaupunkisi. You have the ability to change your nation. Sulla on kyky muuttaa koko maa. To where your nation could see what little Christians look like. Niin että sinun maasi voi nähdä miltä pikkukristityt näyttävät. That aren't afraid anymore. Kristityt, jotka eivät pelkää enää. Because they believe the gospel. Koska he uskovat evankeliumin. So I tell the lady at the cashier, I tell the cashier, hey, God loves you so much. No sitten mä pääsen sille kassalle ja kerron sille neidille siinä kassalla, hey, Jumala rakastaa sua niin paljon. The pastor's okay with that. Pastori on nyt ihan ok sen kanssa. But then I immediately say, hey, is there anything I can pray for you for? Mutta sitten välittömästi mä kysyn, hey, onks jotain mitä mä voisin rukoilla? Like, how's your back and your knees Mites and everything? Mites sun polvet, selkä, onks sulla kaikki kunnossa? No, I'm okay, but thank you so much, I'm a Christian. No one's ever asked me that before. Mutta no ei mun tarvi, ei mulla mitään kipeänä, mutta hei, kiitos vaan kovasti. Mä oon kristitty ja kukaan ei ole ikinä kysynyt multa tuolta. I say, all right. I say, well, bless you. Mä sanoin, hei, Herra siunatkoon sua. We walk to our table. Me mennään meidän pöytäämme. On the way to the table, I hear in my heart. Matkalla pöydälle mä kuulen sydämessäni. I want you to go to the bank machine. Mä haluan, että sä meet tuonne pankkiautomaatille. ATM. Pankkiautomaatille, joo. Yeah. And I want you to get $100. Ja mä haluan, että sä nostat $100. And I want you to give it to the girl that has the butterfly. Ja annat sen tytölle, jolla oli se perhonen rinnassa. And tell her that I'm not a thief. Ja kerro hänelle, että minä en ole varas. I love doing that. Ja mä rakastan toimia tällä. Because a lot of times people think that God's after your money. Koska usein ihmiset ajattelevat, että Jumala haluaa vain rahoja. Like God doesn't need your money, he's pretty cool without it. Mutta ei Jumala tarvitse rahoja, jos hän on ihan ok niin kuin taloudellisesti. See, God just doesn't want your money to have you. Koska Jumala ei halua sun rahojasi, hän haluaa sut. That's the problem. Ja hän ei halua ottaa sun rahojasi saadakseen sinut. Because what good would it be for you to gain the whole world? Sillä mitä hyötyä siitä olisi, että sä voittaisit omaksesi koko maan? And lose your own soul. Ja kadottaisit sielusi. What would a man give for his soul? Mitä ihminen voisi antaa sielustaan? So I run up, I put my stuff down, tell the pastor, I gotta go, I'll be right back. Mä laskin kamani siihen ja sanoin pastorille, että hei, mun pitää mennä. Where are you going? Mihin sä meet? Now this pastor is totally freaked out right now. Tää pastori on jo aivan paniikissa. It's our first time together. Ja tää on meidän ensimmäinen ensitreffi tämän kaverin kanssa. But I gotta obey my father. Mut mun täytyy totella mun isäni. And honestly, it's a privilege. Ja se on oikeasti valtava etuoikeus. So I run up the street. Mä juoksen kadun toiselle puolen.
pass by that guy who's still sitting outside by the liquor store. Ja juoksen sen kaverin ohi, joka vieläkin istuu siinä viinakaupan edessä. I said, how are you, man? Mä kysyin, hei, mitä sinulle kuuluu? He is, I am totally freaked out right now. Ja sanoi, mä oon vaan aivan sekaisin. I said, why? Miten niin? He said, because my headache's really gone. Koska mun päänsärky on ihan oikeasti lähtenyt. I said, that's awesome. Don't leave work, dude. Ja mä sanoin, että ei mahtava juttu, mutta älä lähde työpaikalta. He goes, no, my manager said I can just sit out here and figure stuff out. Joo. Mä oon tässä vaan sen takia, että mun said, omistaja sanoi, että mä saan tässä back, ottaa, okay? ottaa ja miettiä I vähän run asioita. Up to the drugstore, walk inside, it's the nearest ATM. Ja sitten mä sanoin, että hei, että mä tuun kohta takaisin ja sitten mä juoksen sinne lähimmän pankkiautomaatin luo. I withdraw $100. Nostan $100. I run back down the street. Juoksen takaisin alas katua. Pass by the dude. Juoksen sen kaverin ohi. I'll be back. Don't go anywhere. Tuun kohta takaisin. Älä nyt lähde mihinkään. Yeah, man. What are you doing? Joo, mitä sä oikein duunaat? I said, awesome stuff. Mä sanoin, mahti juttuja. I run back in the restaurant. Ja mä juoksin takaisin ravintolaan. I walk up to this girl. Menin sen tytön luoksi. The pastor's like, what are you doing? Pastori sanoi, mitä sä teet? I said, I'll be back. I got a salad. My food's not getting cold. I'm good. Mä tilasin salaatin, niin ei mun ruoka sitä kylmenisi. And even if it was, the food that I have is to do the will of him who sent me. Ja vaikka kylmenisikin, niin minun ruokani on tehnyt minun lähettäjäni tahto. So if you'd realize this your whole life, you are a sent one. Ja jos sä ymmärtäisit tämän, että sun koko elämäsi on sitä, että sä oot lähetetty. Jesus told the disciples, as the Father sent me, so I send you. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, että niin kuin isä lähetti minut, niin minä lähetän teidät. When he's talking to the disciples, he's talking to me. Ja kun hän puhuu opetuslapsille, hän puhuu minuun. When he commanded the disciples, he's commanding me. Ja kun hän käski opetuslapsia, hän käski minua. In the Great Commission, Jesus told the disciples. Lähetyskäskyssä Jeesus sanoi opetuslapsille. Make disciples. Tehkää opetuslapsia. Of all the nations. Kaikista kansoista. And go and teach them the same things I've commanded you. Menkää ja opettakaa heitä tekemään samoja asioita mitä minä tein. So when he commanded them, he commanded me. Joten kun hän käski heitä, hän käski minua. You can think what you want. Kun hän käski heitä, hän käski minua. It's in the Bible. Sä voit ajatella tästä mitä sä I'm ajattelet, going with that. Se on Raamatussa ja se riittää mulle. So I walk up to this girl. Joten mä menen tän tytön luo. And I said, hey, she goes, what? Ja mä sanon, että hei. Ja hän sanoo, mitä? And there's one, two, three other ones at the table. Ja taas siinä on sitä kolme muuta kaveria hänen ympärillään. That one kid is like. Se yksi kaveri ottaa taas kännykkänsä. So funny. So I said to her, I said, hey, I said, let me see your hand. Ja mä sanon, hei, voiko mä nähdä sun käden? She goes, why? Mut miksi? I said, because I need to give you something. Koska mun täytyy antaa sulle jotakin. She goes, hän sanoi. So I put $100 in her hand. Mä laitan $100 hänen käteensä. She goes, what? Hän sanoi. And I folded her hand. Ja mä sitten laitan hänen kätensä kiinni. God told me to tell you that he's not a thief. Ja sanon, että Jumala käski minun sanoa sinulle, että hän ei ole varas. What? She looked at her friend started crying. Hän katsoi ystävänsä, hänen ystävänsä alkoi itkeä. The boy with the phone is like. Poika puhelimen kanssa on vaan siellä. God spoke to my heart and said that she just had a relative pass away 3 days ago. Ja Jumala puhui mun sydämelleni, että tällä tytöllä oli 3 päivää sitten juuri läheinen sukulainen kuollut. And someone told her that God needed them. Ja joku oli sanonut hänelle, että Jumala otti so now, tämän ihmisen itselleen. God took him out in her mind. Että Jumala hänen mielessään ikään kuin listi tämän hänen läheisensä. She had just talked to her friend about needing that amount of money before she came into the restaurant. Ja hän oli juuri puhunut, kuinka hän oli juuri tarvitsi $100. They were paying for her lunch that day. Hän tarvitsi $100 ja nämä muut hänen kaverinsa maksoivat hänen lounaan sinä päivänä. She runs out of the restaurant right by the pastor. Itkuisena juoksi ulos ravintolasta itkien pastorin ohitse. Her one friend is like, thank you so much. Ja sen ystävän saan sanoa, kiitos tosi paljon. Mä joo, siunausta vaan. I sat down at the table. Ja sitten mä istuin sen pastorin pöytään. And the pastor goes, what's going on? Ja pastori, mitä täällä tapahtuu? I said, Jesus stuff. Ja mä sanoin, että Jeesus juttuja. He goes, why did she run away? No miksi se juoksi karkuun? So I started to share. Että mä aloin kertoa hänelle. He said, you just gave her $100. Ja mä annoinko hänelle $100? I said, yeah. Mä sanoin, joo. Why? Miksi? And I shared why. Ja mä kerroin hänelle miksi. Our waitress comes up. Mun tarjoilija tulee sitten sinne. Our waitress name is Faith. Ja meidän tarjoilijan nimi on I saw Faith. Her badge. Naisen nimi Usko. It said Faith. Ja mä näin hänen nimi kyltin. And when is your name really Faith? Mä kysyin, onko sun nimi oikeasti she Faith? Says, yes, Usko. It is. Joo, kyllä on. I said I live by faith. Ja mä sanoin, hei, mä elän uskosta. This is awesome. Tää on ihan mahtavaa. Seriously. Listen, this is good news. Tämä on hyvä sanoma, hei.
It's really fun. It's exciting. Tämä on tosi hauskaa. Tämä on innostavaa. Why would you not want to live this way? Miksi sä et haluaisi elää tällä tavalla? I know why. Mä tiedän miksi. Because fear and faith are enemies. Koska pelko ja usko ovat vihollisia. Fear is the economy that moves hell, that hell thrives on. Ja pelko on se voimavara, joka liikuttaa ja jota helvetti käyttää voimavarana. Faith is the economy that heaven moves on. Usko on taas sitä voimaa, jolla taimas toimii. This girl goes, okay. Ja tämä tyttö sanoo sitten, että okay, selvä. I said, how long you been a waitress, Faith? Ja mä kysyin, hey Faith, kuinka pitkään sä oot ollut tarjoilija? She said about 20 some years. Ja hän sanoi, että noin 27 vuotta. I said, how's your knees and back? Ja mä sanoin, miten sun selkä ja polvet jaksaa? She said, honey, everything hurts. Everything. Everything hurts. Mä sanoin, hey kultsi, joka paikkaan sattuu. I'm hurting everywhere. Sattuu kaikkialle. I said, can I pray for you? Mä sanoin, hei, voinko mä rukoilla sun puolesta? Oh, I'm okay. No, mä oon ihan ok. I said, no you're not, you hurt everywhere. Etkä oo sua särkeä joka paikkaan. That's silly. Tämä on ihan höpsyä. Hurting everywhere is not okay. Se, että sattuu joka paikkaan, ei ole ok. The pastor's like, oh. Pastori on taas, oh. He can't just get up and leave. I mean, he could, but that would look weird right now. Ei se pastorikaan voi sitä nousta ja lähteä, koska se näyttäisi myös oudolta. I said, let me pray for you. Come on, the worst that can happen is nothing. Anna mun nyt niinku rukoilla sun puolesta, että mikä on pahin, mitä voi tapahtua. No ei mikään. What do you got to lose? Mitä sulla on menetettävänä? Nothing. Ei mitään. Said, let me see your hand. She goes, no, okay. Anna mulle sun käsi. So I prayed for her. Mä rukoilin hänen puolestaan. The Holy Spirit went the whole way through her body. Pyhä henki meni hänen ruumiinsa lävitse. She goes, whoa. Hän vaan, whoa. What is going on? Mitä täällä tapahtuu? I said, Jesus. Mä sanoin, Jeesus. She goes, there's no pain. Ja sanoin, hei, mä en tunne mitään kipua. This is awesome. Tämä on ihan hämmästyttävää. I said, amen. Ja mä sanoin, että amen. I told you I live by faith. Mä sanoin, että mä elän uskosta. She goes, okay, I'll be back. Ja mä sanoin, okay, mä palaan kohta takaisin. Do you know what God had the nerve to tell me? Ja tiedätkö, mitä Herralla oli otsaa kertoa minulle? I want you to go up to that bank machine. Mä haluan, että sä meet sinne pankkiautomaatille takaisin. I want you to give her $100. Ja mä haluan, että sä annat tuolle $100. And tell her how much I love her. Ja kerrot hänelle, kuinka paljon mä häntä rakastan. I said, I'll be back. Mä sanoin, että hei, mä tuun kohta takaisin. The pastor goes, where are you going? Ja pastori kysyi, että mihin sä meet? I said, the same place. Ja mä sanoin, että samaan paikkaan. He goes, okay. I ran up the street. Mä juoksin taas katua. I see that guy. Mä näen sen kaverin siinä. Hey! Dude, what are you doing? Kaveri, mitä sä oikein duunaat? I said, Jesus stuff. Mä tänne Jeesuksen juttuja. He goes, you're crazy, man. Sä oot hullu. I said, I know. Mä tiedän. See, people say, Todd, you're out of your mind. Mutta ihmiset sanoo, että Todd, sä oot ihan sekaisin. I say, no, I'm not. I'm out of your mind. Ai. Ei voi kääntää. Joku voi keksiä joku hyvä jutu. This is good news. Tää on hyvä sanoma. I mean, why would you not want this in your life? Miksi sä et haluaisi tätä elämääsi? Selfishness is nothing compared to this. Itsekkyys ei vedä tälle millään tavalla vertoja. I was selfish my whole life. Mä olin itsekäs koko elämäni. I was more concerned about what other people thought about me my whole life. Ja mä olin vaan huolissani siitä, mitä muut musta ajatteli koko elämäni. If you live by the praises of man, you'll die by the criticism of man. Jos sä elät ihmisten ylistyksen kautta, niin sä kuolet siihen, kun ihmiset kritisoi sinua. You can't live by the appreciation of people. Et sä voi elää siitä voimasta, että ihmiset arvostaa sinua. You have to live by the reality of your belief system and the one that gave himself for you. Sun täytyy elää sen sun uskosi todellisuudessa ja what sen todellisuudessa, joka antoi itsensä sinun puolestasi. This is exciting. Mitä sä odottelet vielä? Tää on tosi innostavaa. There's no greater name than the name of Jesus. Ei ole suurempaa nimeä kuin Jeesuksen no nimi. No greater name. Ei suurempaa nimeä. This is powerful. Tää on tosi voimallista juttua. This is life. Tää on elämää. This is truth. Tää on totuutta. Awesome! Mahtavaa! I found some good news! Mä oon löytänyt mahtavia uutisia. I'm gonna live by this. Ja mä aion elää tästä. Tonight, when I go back to the hotel, tänä iltana, kun mä menen takaisin hotellille, I'm gonna give people Jesus. Niin mä aion jakaa ihmisille Jeesusta. I am! Aion tehdä näin. There'll be people at the bar going upstairs, drunk in the elevator.
Mä nappaan kiinni ihmisiä, jotka tulee baarista ja menee humalassa hissiin. And I will bring Jesus on the scene, which will sober them immediately. Ja mä tuon Jeesuksen mukaan siihen tilanteeseen, mikä välittömästi tekee heistä vesiselviä. Your alcohol doesn't scare me. Sun alkoholisi ei pelota mua. I was an alcoholic for 22 years. Mä olin alkoholisti 22 vuotta. I was a drug addict for 22 years. Mä olin narkomaani 22 vuotta. Jesus is outrageous. Jeesus on aivan järisyttävä. He's amazing. Hän on hämmästyttävä. He's bigger than my ability to drink or to do drugs. Hän on suurempi kuin mun kykyni juoda tai vetää huumeita. If he can touch me, he can touch anybody. Jos hän voi koskettaa mua, hän voi koskettaa ketä vaan. Nobody's out. Kukaan ei ole toivoton. So I come back in the restaurant. Ja mä palaan sitten sinne ravintolaan. I tell that guy, I'll see you in a little bit, okay? Ja mä sanon sille kaverille, että hei, me nähdään kohta. Okay, man. Selvä. I go back in the restaurant. Mä menen sinne ravintolaan. I sit down. Mä istun alas. Pastor goes, what are you doing? Pastori sanoo, mitä sä nyt teet? Now he's interested. Nyt alkaa kiinnostua. I said, man, God told me to just get her the same amount of money. Mä sanon, hei, Jumala sanoi mulle, että mun pitäisi antaa tuollekin sama määrä rahaa. I said, yeah. Ihanko totta? This is gonna be fun. Tästä tulee hauskaa. She comes back to the table. Tarjoilija tulee takaisin pöytään. I said, God spoke to me about you, Faith. Mä sanoin, hey, Faith, Jumala puhui minulle sinusta. She goes, what did he say? Mä sanoin, no mitä hän sanoi? Because I honestly am not a believer. Koska mä en ole uskovainen. I said, but you used to be. Joo, mutta sä olit aiemmin. And you think God abandoned you. Ja sä luulit, että Jumala hylkäsi sinut. You think he doesn't care about you. Sä luulet, että Jumala ei välitä sinusta. Kind of. No, tavallaan. And I said, no. I said, let me see your hand. Mä tein, annas mulle sun goes, kätesi. Why? Hän sanoi, miksi? I put that money in her hand. She goes, mä laitoin sen rahan siihen hänen käteensä. You can't, no, I can't take this. Ei, mä en voi ottaa tätä rahaa. I said, I already gave it to you. Mä sanoin, mä annoin sen sulle jo. So great. She goes, why are you doing this? Hän sanoi, miksi sä teet tämän? She goes, I need to tell you something. Mun täytyy kertoa sulle jotain. She goes, today is my last day at work. Hän sanoi, tää on mun viimeinen päivä töissä. I go, wow. Mä sanoin, oho. She said, my boss and I got into a very big argument 2 weeks ago. 2 viikkoa sitten minä ja minun pomoni joudumme isoon riitaan. And he told me I have 2 weeks left on the job. Ja hän kertoi minulle, että minulla on 2 viikkoa aikaa enää olla, tai 2 viikkoa ennen kuin saan potkut. Today's my last day. Ja nyt tänään on mun viimeinen päiväni. I said, see, God didn't abandon you. Ja mä sanoin, että näetkö, Jumala ei hylännyt sinua. I said, I'm also going to pray for this just to be seed in your life. Ja mä rukoilen, että tää tulee siemeneksi sun elämässäsi. That he would line up another job opportunity for you immediately. Ja tähän välittömästi avaa sulle uuden mahdollisuuden toisiin töihin. She starts crying. Hän alkoi itkeä. I said, Faith, you need to give your life back to Jesus. Ja mä sanoin, että Faith, sun täytyy alkaa sun elämä she takaisin goes, Jeesukselle. Right. Hän sanoi, että you're joo, right. Pitää paikkaansa. Ever since you prayed for me, I knew that I did. siitä hetkestä lähtien, kun rukoilin mun puolesta, niin mä tiesin, että mun täytyy antaa like mun elämä takaisin hänelle. Ja se pastorikin alkaa olla siellä. This is awesome. Yeah, what are you going to do? Mitä sä aiot tehdä? How are you going to fight me on this one? Miten sä aiot tässä niinku vastustaa tällaisessa tilanteessa minua? How are you going to fight me and tell me this isn't real? Miten sä aiot niinku väittää mulle, että tää ei ole todellista? When it's right in front of your face. Kun sä näet sen kasvojesi edessä. See, God wants us. Näetkö, Jumala haluaa, että me. To know that in the midst of our enemies. Tiedämme, että meidän vihollistamme he keskellä. He loves to prepare a banqueting table right there. Hän rakastaa asettaa semmoisen valtavan buffet-pöydän meidän silmiemme eteen. Hän rakastaa. To announce Jesus on a loudspeaker to the enemy. Hän rakastaa julistaa Jeesusta semmoisen megafonin läpi viholliselle. He's waiting for us to just sit down and eat all. Hän odottaa, että me vaan istumme pöytään ja syömme sen kaiken. She gives her life to Jesus. Ja nainen antoi elämänsä Jeesukselle. That's an awesome faith. Ja mä sanoin, että mahtavaa faith. She walks back into the back. Ja Faith lähtee takaisin sinne takahuoneeseen. I said, Pastor, I said, I'll be right back. Ja mä sanoin pastorille, että goes, where are you mä tuun going? Ihan kohta takaisin. I said, pastori, I gotta go mihin talk to the manager. Sorry, I've gotta. I gotta go talk to the manager. Et mun täytyy mennä sinne vielä puhumaan sille tämän firman johtajalle, tai tämän ravintolan johtajalle. I told Faith, I said, I'm gonna go talk to your manager. Ja mä sanoin sille Faithille, että hei, mä menen puhumaan sun esimiehelle. Sitten vaan, oh, I went up to the manager, I said, you the manager? Mä sanoin, hei, ootko sä tää esimies täällä? He said, yes sir, I am. Ja mä sanoin, kyllä herra olen. I said, I just want to tell you what an amazing waitress Faith is. Ja mä haluan kertoa, miten mahtava tarjoilija Faith on. She's doing such a good job. Hän tekee niin, pitää niin hyvin huolta meistä. How long she worked for you? Kuinka pitkään hän on ollut täällä töissä? And he told me. Ja hän kertoi minulle. And I said, you know what? That can only be a reflection of management. Ja mä sanoin, hei, tää laatu voi olla vain heijastus siitä, miten hieno esimies hän on. Well done, sir. Hyvin tehty. Hyvin tehty. Thank you. No, kiitos.
It's called giving honor to people. Kyse on siitä, että me annetaan arvoa ja kunnioitusta ihmisille. That don't deserve it. Niillekin, jotka ei ansaitse sitä. It's called pulling out the gold that's in a person. Sitä kutsutaan siksi, että sä vedät esiin sen kullan, jota siellä ihmisessä on. It's not about pointing out the trash. Kyse ei ole siitä, että sä osoittelet niitä roskia. It's about pulling out the gold. Vaan sitä, että sä vedät esiin kultaa. It's about pulling out what you see in God. Vedät, kutsut esiin sitä, mitä näet Jumalassa. Because the reality is he's created to be an amazing employer. Koska todellisuus on, että hänet on luotu olemaan aivan mieletön esimies. He's created to be an amazing boss. Hänet on luotu aivan käsittämättömän upeaksi pomoksi. He's created to see himself the way God sees it. Hänet on luotu näkemään itsensä niin kuin Jumala hänet näkee. But how's he gonna if people keep getting hurt by people? Mutta miten hän voi nähdä sen, jos ihmiset satuttavat häntä koko ajan? And keep getting offended by people. Ja ihmiset loukkaantuvat hänen ympärillään. So many people are hurt and offended by the church. Niin monia ihmisiä on seurakunta satuttanut ja loukannut. And we say, well, they should have known better. Ja me sanotaan, että no, heidän olisi pitänyt osata paremmin. Come on. People go, well, they should have known better. They're part of the church. They should have never did that. Ja ihmiset sanoo, että hei, ne kuuluu seurakuntaan. Niitä olisi pitänyt tietää paremmin. I agree. They should have never mieltä. Did that. He olisi pitänyt toimia varmasti paremmin. And if they'd have known who they were, they probably wouldn't have done it. Mutta jos olisi tiennyt, ketä he oli, he luultavasti ei olisi tehnyt sitä, mitä he tekivät. But the fact is that you got hurt by it. Mutta tosiasia on, että joku on satuttanut itsensä tämän takia. And if you would have known who you were, you would have never got hurt by it. Ja jos sä olisit tiennyt, kuka sä olet, silloin kun sua satutettiin, niin sä et olisi koskaan antanut sen loukata itseäsi. The thing that they should have known better to do. Sä et olisi antanut sen asian, mitä heidän olisi pitänyt tietää paremmin olla tekemättä, niin sä et olisi antanut sen loukata itseäsi. We're gonna try this. I don't know if this will be easy to interpret. You ready? No niin, me kokeillaan nyt, mitä voi olla vaikea tulkata. Katsotaan. We're gonna do it all at one shot. Are you ready? Okay, yes. If someone hurt you, it's because they didn't know who they were when they did it. And if you got hurt by it, it's because you didn't know who you were when it came. Jos joku loukkasi sinua, niin se tapahtui sen takia, että he eivät tienneet, keitä he olivat silloin, kun he tekivät sen. Ja jos sä loukkaannut siitä, kun joku loukkasi sinua, niin se johtui vaan siitä, että sä et tiennyt, kuka sä olit silloin, kun se toinen yeah! loukkasi sinua. Awesome! Wow! That was awesome! Woo! So I went back to the table and I sat down. Joten mä palasin siihen pöytään ja istuin alas. Faith comes out to the table. She goes, "What did you say to him?" Faith tuli siihen pöytään. Mitä sä sanoit sille esimiehelle? I said I told him how much of an amazing waitress you were. Ja mä kerroin sille, että hei, mä kerroin sille, kuinka mahtava tarjoilijatar sä olet. And I told him what kind of manager he really is. Ja mä kerroin hänelle, millainen esimies hän oikeasti on. Good for you, she said. Sanoin, hyvin tehty. I said it was actually good for him. Ja itse asiassa mä sanoin, että hei, se oli itse asiassa hyvä juttu hänelle. Because I told him who God created him to be. Koska mä kerroin hänelle, millaiseksi Jumala hänet oli tarkoittanut. She goes, you're different. Ja mä sanoin, hei, sä oot vähän erilainen. I said, Faith, I'm a Christian. Ja mä sanoin, että Faith, mä oon kristitty. And this is what you are. Ja sellainen sinäkin olet. All I am is an example of what a Christian is supposed to walk like. Mä oon ainoastaan esimerkki siitä, miten kristittyjen pitäisi elää. She goes, yeah, but I ain't never seen none like this. Sanoit, joo, mutta mä en ole kyllä ikinä nähnyt mitään tällaista. The pastor's sitting there, he's crying. Pastori on siinä ja itkee. Amen. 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 This is an awesome day. Tämä on mahtava päivä. Because every day is a day that the Lord has made. Sillä jokainen päivä on ihmeellinen Herralle. So, I see another girl from that table get up and go to the restroom. No, mä näen yhden toisen tytön, joka nousee sieltä pöydästä ja menee naistenhuoneeseen. And on the way to the restroom, I said, "Hey, you." Ja matkalla naistenhuoneeseen mä huikkaa hänelle, että hei sinä. I said, "Come here." Mä sanoin, hei, käypä täällä. So she comes over. Joten hän tulee. And I get a word of knowledge about her neck and about her back. Ja mä saan tiedon sanan hänen niskastaan ja hänen selästään. I said, "Your neck and back are hurting, aren't they?" Ja mä sanoin, sun niskaan ja selkään särkee, eikö vaan. She said, "Yes." Mä sanoin, joo. I said, "Can I pray for you?" Mä sanoin, hei, voinko mä rukoilla sun puolesta? Okay. Selvä. She looks at me and she goes, "You have an aura." Ja hän katsoo mua ja sanoo, että sulla on aura. I said, "Thank you." Mä sanoin, kiitos.
I can't expect her to understand what she sees in me. En mä voi niinku odottaa, että hän ymmärtäisi sitä tarkemmin, mitä hän minussa näkee. See, what she's calling aura is really the presence of Jesus. Sillä se, mitä hän kutsuu auraksi, on itse asiassa Jeesuksen läsnäolo. She doesn't have any other words to describe it. Ja hänellä ei mitään muuta sanaa kuvaamaan sitä. I shouldn't be hurt by what she said. Mun ei pitäisi loukkaantua siitä, mitä hän sanoo. That's the only way she knows how to describe it. Vaan se on ainoa tapa, miten hän osaa sitä kuvata. I need to define what she thinks she sees. Mun täytyy määritellä se hänen puolestaan, mitä hän luulee näkevänsä. So after I pray for her, joten sen jälkeen, kun olen rukoillut hänen puolestaan, and Jesus heals her anyway, ja Jeesus parantaa hänet siinä joka tapauksessa, she said, I see a blue light all around you. Hän sanoi, että minä näen semmoisen sinisen valon kaikkialla sinun ympärilläsi. To me, blue is the color of revelation. Mulle sininen on ilmestyksen väri. I'm okay with that. Ja mä oon ihan ok sen kanssa. I'm like, awesome. He said, his name is Jesus. Hänen nimensä on Jeesus. She goes, he's awesome. Ja hän sanoi, hei, I said, he sure is. Mä sanoin, todellakin. There's another girl that's standing right beside me. Sitten on toinen tyttö, joka seisoo mun vieressäni. In the restaurant. Siellä vessan ovella. Like clinging right here, her waist on my waist like this. Ja hän on niinku ihan tässä niinku melkein kiinni. She's going like this. Tällä tavalla. Tärisee. In the restaurant. Siellä ravintolassa. Right in front of the pastor. Aivan siinä pastori edessä. She's manifesting a demon. Ja hän alkaa niinku demoni manifestoitua. For real. Ihan oikeasti. Like not a play demon, a real demon. Ei mikään leikkidemoni, vaan ihan oikea demoni. I know Christians are kind of freaked out by that sometimes. Mä tiedän, että joskus kristityt vähän järkyttyy tällaisista jutuista. Why would I be afraid of that? Mutta miksi mä nyt tollaisia pelkäisin? No. She's growling and snarling at the table. Ei se alkaa siellä niin jotenkin ärhennellä ja ärjyä karjua siellä pöydässä. I said, honey, it's gonna be okay. It's all right. Mä sanoin, hei, tää tulee menemään ihan hyvin. Kaikki on hyvin. That girl with the butterfly has now walked back into the restaurant. Ja nyt se tyttö, jolla on perhonen tässä näin, on palaa takaisin ravintolaan. She's standing right behind the pastor crying. Ja seisoo siellä pastorin takana ja itkee. This is her best friend. Tämä on itse asiassa hänen paras kaverinsa. This is the one that she told that she needed $100 before they came into the restaurant. Tämä on se tyttö, joka kertoi minulle, että tämä toinen tyttö oli tarvinnut $100 ennen kuin he tuli ravintolaan. This girl with the butterfly, her name was Kelly. Ja tämä tyttö, jolla oli se perhonen, hänen nimensä oli Kelly. She really cares about her. Niin hän todella välittää tästä ystävästään. She's crying. Ja hän itkee. She's crying because she knows the torment that this girl is in. Hän itkee, koska hän ymmärtää, että tämä tyttö on valtavissa tuskissa. And I hear the Holy Spirit say. Ja mä kuulen Pyhän Hengen sanovan. She has two kids that she's lost because of drug addiction. Että hänellä on kaksi lasta, jonka hän on menettänyt huumeriippuvuuden takia. Tell her I'm going to bring her kids home. Ja kerro hänelle, että mä tuon nämä tytöt kotiin. I know what that's like to have a child. Ja mä tiedän, miltä tuntuu se, että on lapsi. And to mess it all up because of drug addiction. Ja sitten sotkea niin kuin huumeriippuvuuden takia. Oh, this is great news. Ja mä sanoin, hei, tää on mahtava sanoma. I said, honey. Mä sanoin, hei, kulta. I said, I just heard the Lord speak to me. Mä kuulin, kun Herra puhui minulle. You have two children, right? Ja sulla on kaksi lasta, eikö vaan? I said, you need to give your life to Jesus right now. Ja mä sanoin, että sun täytyy antaa elämäsi Jeesukselle juuri nyt. God's gonna bring your babies home. Ja Jumala tuo sun lapset takaisin. In the restaurant. Siinä ravintolassa. Right there. Siinä juuri. In front of the pastor. Pastorin edessä. You know what the pastor does? Arvaa, mitä pastori tekee. He stands up, he goes, it's okay, honey. Hän seisoo ja sanoo, Jesus is here. Kaikki on kunnossa, Jeesus on täällä. He puts his hand on this lady. Hän pistää kätensä tämän naisen päälle. And says, in the name of Jesus. Ja sanoo, että Jeesuksen nimessä. I command this devil to leave you now. Minä käskenen tämän riivaan ja jättää sinut she nyt. Sanoo tämä nainen. She gets born again right there in the restaurant. Ja hän syntyy uudesti juuri siinä ravintolassa. Kelly gets born again right tämä there in Kelly, the restaurant. Hänen ystävänsä tulee myös uskoon siinä ravintolassa. The new age girl gets born again right in the restaurant. Ja tämä new age tyttö tulee uskoon siinä ravintolassa. There's a guy that works in the restaurant. Ja sitten siellä on yksi kaveri, joka tekee töitä siinä that's ravintolassa. Pushing a broom. Joka siellä lakaisee lattiaa. I turn around and he's behind me. He goes, amen. Amen. Mä käännyn taakseni. Ja hän on mun takanani siivoamassa ja sanoo, amen. The pastor's amen. Like, ja pastorikin on sillä ihan, yeah. Yes. I go, amen. No, mutta amen. I said, isn't that awesome? He goes, this is the most Jesus I've seen in my whole life. Ja mä sanoin, eikö se ole mahtava? Ja hän sanoi,
Mä näin tänään eniten Jeesusta, kun oon nähnyt koko elämäni aikana. Faith is like, I just want to hug you. Ja faith on vaan, mä haluan vaan halata sua. The manager is like, thank you so much for coming in today. Ja esimies on, että hienoa, että olitte tänään asiakkaanamme. We give Faith the address of the church. Ja mä annan Faithille tämän pastorin seurakunnan osoitteen. The pastor says, if this man isn't doing anything tomorrow night, I want him to come and preach at my church. Ja pastori sanoi, että jos tämä kaveri ei tee mitään huomenna, niin mä haluaisin, että hän tulisi saarnaisi minun seurakunnassani. She goes, Kelly says, I'm coming. Ja Kelly sanoi, että minäkin tuun sinne. Can I bring a friend? Voinko mä tuoda ystäväni? Yeah, you can bring a friend. Totta kai sä voit tuoda ystäväsi. So we walk out of the restaurant. Joten me lähdetään sieltä ravintolasta. It's just awesome. Ja aivan mahtava meininki. Kävellään kadulla. There's that guy standing. Siinä se kaveri seisoo siellä viinakaupan edessä. I said, hey. Ja mä sanoin, hei. He goes, man, I've been waiting for you. Hän sanoi, hei, mä oon todella odottanut sinua. I hear in my heart that at 15 years old he turned his back on God. Ja mä kuulen, että 15-vuotiaana hän käänsi selkänsä Jumalalle. I said it's time for you to come home to Jesus, man. Ja mä sanoin, että on aika, että sä palaat takaisin Jeesuksen luo. He goes, that's what I've been waiting for. Ja hän sanoi, että sitä mä oon odottanut. So the pastor stood there, this guy gave his life to Jesus. Joten pastori seisoo siinä ja tämä kaveri antaa elämänsä Jeesukselle. We walk to the car. Me kuljetaan autolle. The pastor gave him the address of his church. Ja pastori antoi mulle hänen seurakuntansa osoitteen. We walked to the car, got in the car, and the pastor lost it. Me mennään sinne autolle, istutaan yhdessä autoon, ja se pastori vaan hajoaa. He says, I honestly have never seen anything like this in my life. Mä en ikinä elämässä nähnyt mitään tällaista. His son is crying. Hänen poikansa itkee myös. His son said, I'm giving my life to this Jesus, man. Hänen poikansa sanoi, että mä annan elämäni tälle Jeesukselle heti. This means a lot to a pastor. Tämä tarkoittaa, tämä on siis iso asia pastori, että hänen poikansa antaa elämänsä. Son gets born again. Poika tulee uskoon. Re-enters in. Ja tulee takaisin sisälle. Slid home. On luopunut, mutta sitten luopuu menneestään ja palaa It's takaisin awesome. Kotiin. Mahtava juttu. We did the services the next Sunday night. Me tehtiin kokous seuraavana sunnuntaina. Pidettiin tämä kokous seuraavana sunnuntaina. The pastor gets up to the pulpit. Ja pastori nousee sinne saarnapönttöön. He said, I received an email before tonight's service. Ja sanoi, että hei, mä sain semmoisen sähköpostin ennen tämän illan kokousta. The email says, how dare you let this man Todd White come to our church? Ja se pastori, ja se sähköpostissa sanottiin, että kuinka te kehtaatte päästää tämän Todd Whitein teidän seurakuntaan. He said, I typed up a response. Ja hän sanoi, että mä vastasin siihen sähköpostiin näin. He said, I've never ever spent time with a more godlike person. Mä en ole koskaan viettänyt aikaa jumalisemman ihmisen I kanssa. I saw people healed today. Mä näin tänään ihmisten parantuvan. We saw demons cast out. Mä näin, kun riivaaja alettiin ulos. We saw the poor have the gospel preached to them. Mä näin, kun evankeliumi julistettiin köyhille. We saw the most amazing things. Me nähtiin mitä hämmästyttävimpiä asioita. I am glad for Todd White to bring this to my church. Ja mä oon todella tyytyväinen siihen, että Todd White tuo tämän meidän seurakuntaamme. Todd, voitko tulla tänne puhumaan? So I did. Ja niin mä tein. Listen. Kuulkaa. We're about to tune out right now to the TV station. Mä olen just lopettamassa tää TV-lähetys. I want to pray for everybody right now on live TV. Ja mä haluan rukoilla kaikkien puolesta nyt tässä suorassa TV-lähetyksessä. And then we're going to continue in just a minute. Ja sitten me jatketaan hetken päästä. So in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Everybody stretch forth your hands. Kaikki kurottakaa kätenne. Whether you believe or not, it'll happen. Silloin se on silti merkittävä. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. I command healing and wholeness to sweep through everybody's television set right now. Julistan, että parantuminen ja eheys virtaa kaikkien TV-vastaanottimien läpi jokaisen ihmisen kotiin. Everything from the top of their head to the bottom of their feet. Kaikki heidän päästään ihan varpaisiin saakka. Be healed in the name of Jesus. Nimessä. Father, I thank you for people that don't know you. Isä, mä kiitän ihmisiä, jotka eivät tunne sinua. That tonight they would give their life back to you. Tänä iltana saa antaa elämänsä takaisin sinulle. That people would just slide on home to Jesus. Että ihmiset voi taas liukua takaisin kotiin Jeesuksen tykö. I thank you for grace. Ja mä kiitän armosta. I thank you for faith. Mä kiitän uskosta. I thank you for the power of the gospel. Mä kiitän evankeliumin voimasta. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. Be healed. Tule terveeksi. Be set free. Tule vapaaksi. Be made whole. Tule ehyeksi. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Love you guys. Rakastan teitä. Bless you. Siunausta. All right. Let no niin. The games begin. Are you ready? Ottelu, varsinainen matsi alkaa. Are you guys okay? Oletteko valmiita? My heart is to reproduce what God has shown me.
Mun sydämeni on se, että mä moninkertaistan sen, mitä Jumala on minulle näyttänyt. In the hearts, look at these hungry young people inching towards the stage. Nälkäisten ihmisten ja nuorten varsinkin sydämissä, jotka on täällä. Do you know that Holy Spirit is amazing because he lands on hunger? Tiedättekö, että Pyhä Henki on aivan ihmeellinen, varsinkin silloin kun me ollaan janoissa. If you're not hungry, why would God? You don't need to be filled. Jos et saa nälkäinen, niin ei silloin tarvitse täyttyä. How many of you are able to come tomorrow too? Kuinka moni teistä pääsee huomennakin? Oh, we're going to continue just. Me tullaan jatkamaan tätä mättämistä ja mättämistä. How many of you are going to be able to come to Awakening Europe? Kuinka moni teistä voi tulla tuohon Euroopan herätyskokoontumiseen? How many of you just found out about it tonight? Kuinka moni teistä kuuli siitä ensimmäistä kertaa tänään? How many of you would like to come but don't know if you can yet? Kuinka moni teistä haluaisi tulla mutta ette ole varmoja että pääsette? Okay, in the name of Jesus, no niin, God. Jeesuksen nimessä Jumala. I thank you that you'd make a way for everyone in here. Sä valmistat tien jokaiselle täällä. To be able to come to Awakening Europe this year. Herää Eurooppa tapaamiseen. I thank you, Father, that we're gonna take back Europe. Mä kiitän Isä, että vallotetaan takaisin Eurooppa Jeesuksen nimessä. That the devil's gonna wish he never touched these nations. Ja pahoillani tulee toivomaan, ettei koskaan olisi laittanut näppejä näihin maihin. The Bible says, awake. Raamattu sanoo, että herää. You who sleep. Sinä, joka nukut. And Christ will give you life. Niin Kristus sinua valaisee. Redeem the time. Ottakaa niinku vaari tästä hetkestä. For the days are evil. Sillä aika on paha. God wants us to redeem every second of every day. Jumala haluaa, että me otetaan vaari tai lunastetaan jokainen hetki meidän päivästä. And bring it back to the reason it was created. Ja tuodaan se takaisin siihen alkuperäiseen tarkoitukseen, jota varten se on tarkoitettu. See, the truth is that all God's asking you for. Sillä totuus on se, että kaikki mitä Jumala sinulta pyytää. Is everything you are. On kaikki se, mitä sinä olet. He's not asking you for much. Ei hän pyydä sinulta paljoa. I mean, he's asking you to give him your whole life. Hän pyytää sinua antamaan koko elämäsi. And in exchange, ja siitä saat takaisin vaihdossa. He gives you his fullness. Oman täyteytensä. Wow, that's a. Se on aika niinku. That's not fair at all. Se ei ole ollenkaan reilu vaihtokauppa. No, it's not. Se ei ole. And you don't have to do anything to deserve it. Ja sun ei tarvitse tehdä mitään ansaitaksesi sen. All we have to do. Ainoa mitä meidän tulee tehdä. Is believe. On uskoa. Is belief. Uskoa. That's it. Siinä se you on. Know, people say, how can a good God send people to hell? Ja sä voi ihmiset sanoa, että hei, miten hyvä Jumala voi lähettää He's ihmisiä not helvettiin. Sending you to hell. Ei hän lähetä sinua helvettiin. You're choosing it. Sä valitset sen. People choose hell or choose him. Ihmiset valitsevat helvetin tai valitsevat hänet. That's not mean. Ei se ole ilkeää. That's pretty amazing, actually. Se on itse asiassa aika hämmästyttävää. The only thing that can separate you from him. Ainoa asia, mikä se voi erottaa hänestä. Is your pride. On sun ylpeytesi. Is you thinking that you don't need him because you got you. Se, että sinä ajattelet, että hei, et sä tarvitse Jumalaa, kun sullahan on itsesi. How sad that is. Se on todella surullinen tilanne. I don't need him, I got me. Mä en tarvitse häntä, mulla on itseni. Okay. What happened? What do we do? I don't know. Sorry. What'd you say? Go ahead. Just tell us now. Go. One more hour? In the TV. Oh. For the TV? Not for the TV. Telkkarissako? For the TV? In the TV? Yeah. I got the whole... Everybody's here still? Well, that was awesome. Eli tunti lisää TV-aikaa. What just happened? Mitä tässä oikein tapahtui? That's like better than Jesus multiplying the loaves and fishes, dude. Tämä on parempaa kuin se, kun Jeesus moninkertaisesti nämä leivät ja kalat. He just, boom, here's another hour. Herra, hei, tässä oli yksi tunti lisää TV:ssä. They said, I have someone come up and say, you got 2 minutes, and I'm like, ah! Joku tuli äsken tuossa, että no! He on 2 minuuttia aikaa. Mä olet, ei, voi ei. Now we've got like another whole 60. And nythän meillä on kokonainen 60 lisää. Probably 58, because I just ended some of it. Itse asiassa 58, kun mä käytin sitä just tässä näin pienen hetken. Right, can you guys hang with me? Jaksatteko te vielä hengailla täällä? Come on. See, to me, nähkäs, mulle, it's the eternal gospel. Mulle tää on iankaikkinen evankeli, it never mikä ends. Mielestä. Se ei koskaan pääty. I just came back from Europe just a couple weeks ago. I was here. Mä pari viikkoa sitten itse asiassa olin Euroopassa, nyt mä oon palannut siis tänne Eurooppaan. I went to Poland. Mä menin silloin Puolaan. I've never been to Poland. Mä en ole koskaan käynyt Puolassa. Like, I went to Warsaw.
Mä itse asiassa menin Varsovaan. I've never been there before. En mä oon ikinä ollut Varsovassa. They started out that we're gonna rent a church. Ja ne aloitti siellä sillä tavalla, että hei, me halutaan vuokrata seurakunta. It was gonna be about 300 people. Noin, ajateltiin, että siellä on kokouksia noin 300 ihmiselle. And they thought, well, I think we might fill the church, so we'll get a larger place. Ja me ajateltiin, että hei, että ehkä se tulee täyttymään se paikka, niin hankitaanpa isompi paikka. So in a couple of months, it went to 4,300 some people. No sitten muutaman kuukauden kuluessa tämä tila, se tila, mitä vaadittiin, olinkin niin kuin yli 4,000 ihmistä. I got there and I'm like, ja mä päädyin, tulin paikalle ja mä olin vaan niinku, että how many of you all have heard me? Että kuinka moni teistä on kuullut minusta? And only like a quarter of the people raised their hands. Ja vain ehkä neljännes ihmisistä nosti kätensä. I said, why are you here? Mä sanoin, miksi te olette täällä? They went. Mä sanoin, kaikki vaan. I'm like, no way! Että uskomatonta. How awesome is this? Ihan mahtava juttu. So I got to do like a whole bunch of sessions with them. Joten mä sain tehdä ihan valtavan määrän niinku tämmösiä sessioita heidän kanssaan. And then I went to Bergen, Norway. Ja sitten mä menin Bergeniin, Norjaan. And they brought that there was a Scandinavian Christian TV station that came. Ja siellä taas oli semmoinen skandinaavinen kristillinen TV-asema. And they had like on Tuesday night. Tiistai-iltaisin. They had 350,000 people watching online. Heillä oli niinku 350,000 ihmistä awesome. Katsomassa niinku lähetystä. Such a powerful time. Se oli ihan mieletön. We had a lady walk into the meeting. Ja yksi henkilö käveli siihen kokoukseen. She walks up to the front, she says. Ja kävelee siihen eteen ja sanoo. Oh, by the way, if you guys get done before I do, you can go, I won't be hurt. Ja hei kaverit, jos te olette niinku valmiita ennen kuin minä valmistun täällä, niin hei, I'm saying that now, just to you. Niin se on ihan ok, voitte if you gotta go, it's okay. Jos te täytyy mennä, niin se on ihan ok. I'm really free. Mä oon ihan oikeasti vapaa, moi haittaa. I preach to the mirror. Mä saarnaan peilillekin, hei. So I'm okay. Mä oon ihan ok, mulla ei ongelma. I'm only in Finland for a couple of days. Mä oon Suomessa vaan pari päivää. I want to share as much as I can to empower you. Mä haluan jakaa niin paljon, kun mä pystyn valtuuttaakseni teitä. So this girl comes into the meeting. Joten tää tyttö sitten tulee tänne kokoukseen. She comes up to me and she goes, I live 6 hours away. Ja hän tulee mun luokseni ja sanoo, että hei, mä haluan 6 tunnin matkan päästä. I heard a voice speak to me and say, I need to be at this church. Ja mä kuulin, kun ääni sanoi minulle, että minun pitää tulla tähän kirkkoon. I looked at her and her eyes roll up into her head. She hits the ground on TV. Ja mä katsoin hänen ja hänen silmänsä pyörähtää ympäri. Hän kaatuu maahan ja alkaa suorassa TV-lähetyksessä. Mitä siinä tehdään? You make it stop. Silloin pistetään se ihminen lopettamaan se. By the name of Jesus. Jeesuksen nimessä, tai se in the name of Jesus, let her go. Jeesuksen nimessä sanotaan, että hei, Jeesuksen nimessä.